Seinä. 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 Enää. Seinä. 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 No niin. Tervetuloa meidän Mikä toiseen. on? Ei mikään. Se on flare englanninkieleksi. Ja lausutaan flare. Joten Sutukon ja anna mä teen Mä heitin kaikki tonne mereen ne granaatit. Mitä? Onks sä siis Mä vaan heitin oikeesti. sinne mäkeen. Niin, tässä oli Jonne pelaa taas tätä Call of Duty ihan sama Ghostia, ja tänään meillä olisi teille yksi pieni kilpailu vähän niinku, että jos sä pystyisit, laittaisitteko kommentteihin teidän lempiaseet COD Ghostissa? Mitä tykkäätte käyttää yleensä? Mitä käytätte tai mitkä on parhaita? Jonka jälkeen. Nyt, sanokaa. No ei tarvitse. Teidän pitää kommentoida. Niin, kommentoikaa nyt vaan. Aina mä puhun jo vähän aikaa. Mä sanoisin, kun sä saat puhua, okei? Okei. Niin, eli siis, joo, niin kuin just silleen, että Pahikset. Okei.